Tervetuloa kanavalle. Tällä kertaa mietinnän aiheena on, onko toi Tubeless nyt sitten se voittava ratkaisu. Vaihtoehtohan on käyttää jotain Tubeless-lientä stanssia niin kuin originaalina tai sitten mitä noita nyt on muiden brändien vastaavia tuotteita. Uutena vaihtoehtona TPU-sisurit. Mulla nyt on tämmönen Revolup Fattikoossa lähdössä kokeiluun, mutta erityisesti enduramiehille, joilla on tapana köyttää kaikki mahdolliset lisävarusteet pyörää, jättää reppu pois, niin niillä on niitä oransseja Tuboliton sisureita teipattuna johonkin rungon vaakaputken alle tai jotain vastaavaa. Sitten on keltaisia Pirellin, en muista mallinimeä, ja sitten Svalpella oli kans. Svalpen kumit taitaa olla sinisiä. Jos nyt mennään tuohon fattimaailmaan, niin tässä on Revo Fat-sisuri. Paketin kyljessä lukee 159 grammaa. Mun vaaka näyttää 149 grammaa, 148 grammaa. Ja tää on vähän tämmönen niinku, tuntuma sama kuin jossain kaupan leipäpussissa. TPUta tosin, se leipäpussi ei taida olla TPUta. Tässä näkyy tää sauma. Ja nyt se sauma pitäisi laittaa venttiilin etupuolelle. Eli kun rengas pyörii pyörimissuunnassa, että tää sauma tulee ensin ja sitten tulee tää venttiili. Venttiilin stemmikin on muovia. Eli jos mettässä aikoo pumpata, niin varmaan semmosella pumpulla, jossa on jonkunnäköinen letkunpätkä siinä venttiiliä vaste, ettei riko tätä venttiilistemmiä. Mikä tästä projektista tekee jännää on se, että tää on 26 tuumaa ja sitten taas nämä mun vanteet on 27 puokit. 27 puokki tai 26, ei siinä nyt niin iso ero ole. Ehkä tää venyy, ehkä tää ei veny. Ideahan siinä on, että jos pistetään tätä litkua niin fattirenkaaseen, sitä varmaan pitäisi semmonen 2 desilitraa laittaa. Toki mä oon yleensä laittanut vähemmän tuota litkua kuin suositellaan ja ihan hyvin on pärjännyt. Monet renkaat toimii kuivanakin ihan hyvin. Ainakin noin maksikset tuossa nakkikumikoossa toimii ihan hyvin kuivana ensimmäisen kesän tai ensimmäiset 1000 kilometriä. Sitten kun kyljet alkaa falskata, niin sitten on pakko lisätä litkua. Mulla on tarkoitus kokeilla tällä 45 Nordheim Dillingerillä ja tämän kyljet on sen näköiset, että kyllä se varmaan ilmaa pitäisi. Eli oletettavasti tää TPU-sisuri painaa saman verran kuin mitä toi liemi painaisi. Ja sitten jos mä nyt kokeilen muutamia eri renkaita, niin sen pitäisi olla siistimpää puuhaa. Jos tää vaan kestää sen pienen venyttämisen. Ohjeiden mukaan näitä ei saa pumpata vapaana muuta kuin ihan pieneen paineeseen, eli jos se lähtee venymään, niin se ei sitten enää välttämättä palaudu. Vetolujuus TPUlla sinänsä pitäisi olla hyvä, mutta sen palautumiskyky ei ehkä ole yhtä hyvä kuin kumilla. Sitten tossa on tommonen nettisaitti, missä on vertailtu erilaisia sisureita. Tehty lähinnä maantiepyöräilijöitä ajatellen. Toki täällä on fattirenkaidenkin tuloksia. Mutta sieltä nähdään, että lateksisisuri olisi edelleenkin paras rullaavuuden kannalta, mutta sitten kevyimmät TPU-sisurit on siinä lähellä ja nämä normaalipainoiset TPU-sisurit on selkeästi parempia kuin nuo kumisisurit. Mutta se on maantiepyöräilijöiden mittauksia. Maastossa taas se, että kuinka tämä kumi elää, kuinka paljon tämän tuohon vatkaamiseen kuluu energiaa ja mikä on se kitka päällirenkaan ja sisärenkaan välissä, niin sen kitkan määrä vaikuttaa nyt siihen ajotuntumaan.
Mulla ei tässä ole riittävästi kokemusta, että mä pystyisin fättirenkaiden tupeles tai TPU-sisuri tai normisisuri vertailua tekemään. Se, minkä mä pystyn tekemään tässä kokeilla, että kestääkö toi asentaa 2/7 puokille vanteelle. Ja 1 tai 2 lenkin jälkeen, jos se on vielä ehjä, niin ehkä siitä sitten voi antaa jo tuomion, että kestääkö se. Noin, siellä on Revolup-pätti sisällä. Siitä ruvetaan täyttää rengasta. Luotto on sen verran korkealla, että kuulosuojaimet päähän. Sinne se sisuri meni. Tuo rengas ei oikein tahdo asettua. Se ei esimerkiksi täältä ole ihan vielä paikoillaan. Siellä on nyt 10 ps siitä. Ehkä sitä voi tuossa vähän pyöritellä ja katsoa, että saako se vielä nousemaan kunnolla vanteelle. Ei räjähtänyt ainakaan vielä. Tuossa rengasta sisälle laittaessa ei sitä joutunut mitenkään venyttämään. Eli kyllä sen tuubihalkasi oli sen verran iso, että se menee 2/7 puokkiin ihan ok. Paketin kyljessä sanotaan, että tämä yltää 3,8 5-tuumaiseen. Ja sitten jos mietitään, että 5-tuumainen 2/6, niin ei sen ulkohalkasia ole yhtään sen suurempi kuin näittenkään. Eli toi V-Rubberin Snowshoe XXL. Sen ulkohalkasi on sama. Nyt meillä sisähalkasi on pikkusen pienempi. Eli tuubi on venynyt vaan pikkusen vähemmän. Eiköhän tästä ihan rengas tullut. Siinä missä toi Revolup Fatti paino 148 grammaa. Maxiksen Fatti sisuri 400. Ota tästä nyt selvä. Tyhjääminenkin on ihan projekti. No niin, olisiko se nyt? Näin. Ei. Noin. 440 grammaa. Eli sit lähti melkein 300 grammaa tosta sisurista pois. Toistaiseksi näyttää hyvältä. Palataan sitten myöhemmin, kun on pari koeajoa ajettu, että vieläkö ne on ehjiä. Näillä mennään. Se on morjens.